Koita kävellä vähän niin kuin se tulee sieltä ohi aina sieltä oikein kautta, että vähän niin kuin käännyt sitä vastaan, jos se kääntäisi sitä tasapainoa. Mutta älä sitä mitenkään estele niin kuin vielä, mutta sillä tavalla, että sä kiemurtelet vähän. Joo, aina kiertää vielä kerran ja sitten ehkä kannattaa lopettaa, ettei se väsähdä. Hyvä. Hyvä.